taisteluradalla käy jo kuumana. Me seurasimme kuljettajien valmistautumista tähän Suomen mestaruusvääntöön koko edeltäneen viikon. Nyt käymme Riihimäellä Raul Racingin Mikko Tonttilan pajalla katsomassa, miten kilpailuun valmistautuminen sujui. Hausjärven takahikiällä Kurun kylässä asuva 19-vuotias Mikko Tonttila valmistautuu uransa ensimmäiseen yleisöluokan Suomen mestaruuskilpailuun. 15-vuotiaana jokkiksen aloittanut Mikko on 100-prosenttinen moottorimies. Auto asentajaksi valmistui justiin tänä keväänä täältä Riihimäeltä. Riihimäen seudun ammattioppilaitos onkin pelissä vahvasti mukana. Kotitallin ja Riihimäen ammattikoulun väli on tullut tutuksi ja niin viimeiselläkin viikolla. Auto on rakennettu niin kotona kuin koulullakin. Eilen käytiin Hyvinkäällä testaamassa ja kansipahvisi paloja. Siihen tuli vähän ohjelmaa sit iltapuhteeksi. Ja hitsattavaa löytyy pikkuseen. Ja kaikkea pikkuvikoja niin saataisiin pois niitä, ettei sitten tulisi kisapaikalla marmapiko. Raulin 3-vuotisen ajoneuvoasentajan koulutuslinjalla on opiskelijoille tarjottu mahdollisuutta tutustua moottoriurheiluun, autoihin, lajeihin, sääntöihin ja suorittaa jopa rallitutkintokin. Tällä kertaa auto-osaston opettajalla Eero Tonttilalla on tavanomaista mieluisampi tehtävä. Saahan hän nyt olla mukana Mikon SM-projektissa niin opettajana kuin isänäkin. Meillä joka vuosi on muutama kilpailija ja sitten tietysti löytyy muiltakin osastoilta, että ei se ole pelkästään autopuolelta. Ja niin kuin nyt oli varsinkin Mikon kanssa samalla luokalla, niin siinä oli 5 kaveria, jotka kilpaili niin kuin säännöllisesti koko talven. Ja jopa ihan SM-tason kavereita, että kyllä se houkuttelee harrastus tänne. Mikko Tonttila edustaa Hausjärven urheiluautoilijoiden lisäksi totta kai myös ammattikoulun omaa Raul Racing-tiimiä. Moottoriurheilu on vetänyt kouluun muitakin kovia kaasuttajia. Rallilupaus, Joonas Kolehmainen ja Tatu Koskinen muun muassa valmistuivat Tonttilan kanssa samalta luokalta. Menestyvälle kuljettajalle onkin tärkeä lisä ymmärtää auton tekniikkaa ja osata vaikkapa Mikon tavoin rakentaa auto alusta asti itse. Suomen mestaruutta ei Riihimäen ammattikoulun Raul Racingin riveissä ole ainakaan vielä toistaiseksi juhlittu, mutta perusta menestymiselle, sitäkin useammalle, on koulun pajoissa annettu. Koska olisi sitten mestaruuden aika? Jaa, se voi olla toivottavasti viikonloppuna, mutta ehkä se on joku toinen vuosi sitten. Tie vuoden 2005 jokamiesluokan Suomen mestariksi ei ollut